Hiirineiti ja joululahja. Hiirineiti kampasi kuonokarvojaan, mietiskellen, mikä on joululahja. Se asusteli komeron nurkassa, joka oli pieni, viihtyisä kotikolo. Sinne hiirineiti oli kerännyt tarvitsemiaan tavaroita. Siellä oli iso tulitikkulaatikko sänkynä, jossa oli kankaanpala peittona ja karvapala patjana. Puupalikka oli pöytänä ja pullon korkki tuolina. Karvanpala oli myös mattona. Hiirineidillä oli myös laatikko, jossa oli tärkeitä tavaroita, kuten palanen kammasta ja peilistä, karamellipaperi ja 2 kaunista helmeä, jotka välkkyivät valossa eri värisinä. Ihanaa! Nämä hiirineiti oli löytänyt kuljeskellessaan siellä sun täällä. Hiirineidin hiirimieltä vaivasi kovasti kysymys. Mikä on joululahja? Mitä se oikein tarkoittaa? Joululahjasta puhuttiin usein ihmisten kesken. Tämän hiirineiti oli kuullut komeron ovella, missä se seuraili ihmisten touhuja. Hiirineiti päätti ottaa asiasta selvää. Se laittoi myssyn päähänsä, tossut jalkaansa, kaulahuivin kaulaansa ja nutun napit kiinni. Sitten se lähti ulos kolosta ottamaan selvää, mikä on joululahja. Hiirineiti tarkasteli pihamaata ja huomattuaan, ettei Mooses kissaa ollut näköpiirissä, se kipitti nopeasti pihan poikki ulkovajaan. Ja ulkovajasta tien poikki kaupan portaiden alle. Siellä hiirineiti mietti, minne se nyt lähtisi. Se katsoi kirkolle päin ja näki sieltä loistavan valoa. Niinpä se sitten suunnisti kirkkorakennusta kohti. Hiirineiti päätteli, että siellä olisi varmaankin ihmisiä. Missä on ihmisiä, siellä tapahtui. Ja ehkä nyt selviäisi, mikä on joululahja. Hiirineiti katseli tarkasti ympärilleen. Se kipitti pihan poikki, raput ylös ja oven raosta sisälle. Voi kuinka olikin valoa paljon, mutta ei yhtään ihmistä paikalla. Hiirineiti pujahti ovesta sisälle ja pöydän alle. Ja sieltä liinan alta se kurkisteli ympäri huonetta. Huone oli hiirineidin mielestä suuri ja keskellä huonetta oli kuusi lattialla. Kuusen oksilla oli kynttilöitä ja nauhoja ja kauniin värisiä palloja. Hiirineiti katseli ihastuksesta kuonokarvat väpättäen joulukuusta. Mitään tällaista se ei ollut koskaan nähnyt. Se pujahti pöydän alta huoneen poikki kuusen alle. Kuusen matalat, tuuheat oksat peittivät pikku hiirineidin suojaansa. Jo kuuluikin kova töminä ja lasten nauru. Lapset riensivät istumaan lattialle aivan lähelle kuusta. Hiirineidin kuonokarvat
väpättivät kiivaasti ja se piiloutui vielä syvemmälle kuusen oksien suojaan. Lapset lauloivat kauniisti ja kuusi tuoksui. Laulu loppui ja joukossa ollut iso ihminen alkoi puhua. Hän kertoi joulusta. Hiirineiti kuunteli tarkkaavaisesti. Joulu oli varmasti jotakin ihmeellistä ja joululahja myös. Iso ihminen kertoi Jeesus-lapsesta, joka oli syntynyt jouluna, ja että joulu oli Jeesuksen syntymäjuhla. Jeesus-lapsi on kaikille ihmisille paras joululahja, iso ihminen sanoi. Ja eläimille myös, sanoi pikkuinen poika, joka oli saanut juuri pienen koiran pennun, jota suuresti rakasti. Niin, kaikkia varten Jeesus syntyi, myös eläimille, sanoi iso ihminen ja jatkoi. Jeesuksen syntymätallissa oli eläimiä, jotka näkivät Jeesus-lapsen. Siellä oli aaseja ja kanoja ja lampaita, sanoi eräs lapsista. Ja hiiriä, huusi pikkutyttö. Hiirineiti oli aivan hiljaa. Sen pieni hiiren sydän löi kiivaasti. Oi, Jeesus-lapsi, joka oli Jumalan poika, tuli maailmaan pelastamaan ihmiset ja hiiret myös. Nyt minä tiedän, mikä on joululahja, se oivalsi. Eikä enempää kuunnellut, vaan vipersi kuusen alta pöydän alle ja sieltä ulko-ovesta ulos, ilman että se muisti ollenkaan pelätä. Pikkutyttö, joka oli sanonut, että tallissa, missä Jeesus syntyi, oli myös hiiriä, huomasi hiirineidin vipeltävän kuusen alta ovelle. Tyttö huusi, katsokaa, tuolla menee hiiri, jolla on myssy ja kaulaliina ja töppöset. Mutta hiirineiti oli jo ennättänyt ovesta ulos, eikä kukaan sitä enää nähnyt. Muut lapset nauroivat ja sanoivat, että pikkutyttö keksii juttuja, ettei sellaista hiirtä olekaan. Mutta pikkutyttö tiesi, että oli nähnyt hiiren tulevan kuusen alta ja juoksevan töppöset jalassa ulos ovesta. Hiirineiti juoksi kovaa kyytiä kaupan rappusten alta, tien yli, ulkovaraston nurkalle, pihan poikki, taloon ja komeron kolosta sisälle oma kotipesään. Hiirineiti pudisteli lumet töppösistään, riisui kaulaliinansa ja myssynsä ja istui pullonkorkkituoliinsa. Hiirineiti kaivoi nuttunsa taskusta rusinan, jonka oli juostessaan napannut pöydän alta. Siinä mutustellessaan rusinaa se mietti joululahjaa, joka oli Jeesus. Oli ihmeellistä, että tämä Jeesus oli myös hänelle tarkoitettu. Nyt hiirineiti tiesi, mitä merkitsee joululahja, ja se oli siitä kovin onnellinen.